Oikein lämpimästi tervetuloa Sydänliiton webinaariin. Meidän aiheemme on tänään sairaus ja tunteet. Tunnen, olen siis olemassa. Minä olen Anneli Lomakuikka ja toimin Sydänliitossa kehittämispäällikkönä. Tehtäväalueena on sairastuneen tuki ja kuntoutuminen. Tässä webinaarissa meillä on reilusti aikaa ja meillä on mahdollisuus kysymyksille tai teillä on vaikkapa mahdollisuus kertoa omaa kokemuksianne siellä tämän webinaarin loppupuolella. Keskustelussa näkyy vain teidän etunimenne ja osallistujat eivät näe toistensa kysymyksiä. Webinaari voi katsoa sitä tallenteena Sydänliiton YouTube-kanavalla. Minulla on täällä kanssani kokemusasiantuntija Kristiina Laitinen. Hän on jakamassa omakohtaisen kokemuksen kautta ajatuksia sairastumisesta ja tunteista. Ole hyvä, Kristiina, ja kerro itsestäsi. Kiitos. Kiitos, että saan olla mukana puhumassa näin tärkeistä asioista kuin sydämen asioista ja tunteista. Mä olen sairastanut sydänongelmia jo 7-8 vuotta ja ehkä ajattelen siitä niin, että ehkä 1/3 on semmoista objektiivista, fyysistä asiaa, eli mikä on EF ja mikä on kammion paksuus. Ja sitten 2/3 on siitä, mitä mä tunnen, tuntemuksia. Ja siksi tämä on mulle tärkeä ja uskon, että se on kaikille sydänsairaalle tosi tärkeää, että nämä asiat nostetaan esiin. Mä oon käynyt tosi pitkän matkan tunteisiini. Ja se ei aina ollut kauhean helppo matka, että mä oon verrannut itseäni tämmöiseksi oman elämäni vireeniksi. Eli kaatunut muutaman kerran pahasti, mutta mä oon aina sieltä noussut ja kuten kuvasta näkyy, niin mä oon pystynyt nyt tahdistemini kanssa sitten kiipeämään aika korkeallekin. Että nämä kaatumiset ehkä on ollut että silloin 7-8 vuotta sitten sain pari pahaa diagnoosia. Olin ollut vuoden tosi hengästynyt ja oli jo aika huonossa kunnossa ennen kuin sitten löytyi vihdoin ja viimein kymmenien tutkimusten jälkeen sitten syy näihin mun tuntemuksiini. Sydämeni oli ehtinyt vaurioita, olin saanut sydämen vajaatoiminnan aika pahan ja syynä oli tämmöinen sydänamyloidoosi, joka on tämmöinen sydämen tämmöinen proteiinikertymä, joka oli sitten laajentanut sydäntä ja paksuntanut. Ja siihen sitten syyllisenä oli tämmöinen verisyöpä, eli myelooma. Ja kun sitä myeloomaa lähdettiin sitten hoitamaan, niin se oli sitten mikä pelasti itseni. Koska ensimmäinen artikkeli, minkä aikoinaan luin, niin siinä oli, että jos amyloidosi on sydämessä, niin elinaika on 1,5 vuotta. Mutta tässä ollaan edelleenkin. Ja sitten myöhemmin siitä 2 vuotta sain rintasyövän. Ja ehkä pahin tämmöinen putoaminen oli silloin, kun sitten tämän sairauksien takia jouduin sitten jäämään työkyvyttömyyseläkkeelle 2 vuotta sitten. Mutta haluan kumminkin ajatella niin, että mä oon terve, mulla ei ole flunssaa, ja mä ei selkäkipuja ja vaikka on pahoja sairauksia, niin mä oon silti koen olevani terve ja elän täyttä elämää. Kiitoksia. Sulla on pitkä kokemus. Kyllä. Sairastamisesta. Sairastumisen kokemiseen ei ole yhtä ja oikeaa tapaa. Jokainenhan meistä kokee sen omalla tavallaan. Tietenkin se vähän vaikuttaa, onko sairastuminen tullut jotenkin äkillisesti vai onko se tullut hiljalleen edeten. Olohan voi olla hyvinkin epätodellinen siinä sairastumisen alkuvaiheessa, siinä kriisissä. Voi olla ehkä semmoinenkin ajatus, että eihän tämä ole totta. Onko tämä oikeasti minulle tapahtunut? Miksi minulle? Se meidän mielihän suojautuu tämmöiseltä järkyttävältä asialta, jota ei oikein pysty ottamaan vastaan. Miten sinä, Kristiina, mietit nyt taaksepäin sitä hetkeä, jolloin kuulit diagnoosin ja miten sinä sen otit vastaan? Mulla on helppo muistella siitä, että mä aloitin heti aluksi kirjoittamaan blogia ja lähinnä, että mä sitä kautta pystyn viestiin omista tuntemuksista ja siitä, missä ollaan milloinkin menossa. Ja
luin niitä alkupään tekstejä ja ehkä suurin huomio oli siinä, että mä olin tosi helpottunut, koska mä olin jo niin epätoivoinen ja huonossa kunnossa. Mä olin niin surkeassa jamassa, että mieheni kantoi reppuselässä aina kolmannen kerroksen makuuhuoneeseen. Ja sitten kun tämä diagnoosi tuli, niin mä olin ihan hirveän helpottunut, koska mä tajusin, että nyt täällä on ihmisiä, täällä on lääkäreitä, että niillä on homma hanskassa, että mä olin täysin luottavaisin mieleen sitten suhtauduin siihen hoitojen alkamiseen. Mutta kyllä mä tietysti mietin, että miksi, kun jokainen miettii sen vaikka että minkä takia minä. Mulla on aika vahvat tämmöiset perintötekijät, sydän- ja verisuonisairauksia. Mä olin jo nuorena päättänyt, että mä taistelen niitä geenejäni vastaan ja elän terveellisesti. Ja mä olin elänyt tosi terveellisesti. Ja sitten kuitenkin käy, että mitä mä oon nyt tehnyt väärin. Mietin sitä, mä oon ollut aika työorientoitunut, mä oon tehnyt paljon töitä ja saanut paljon varoituksia, kehollisia erilaisia asioita. Ja sitten miettii tietysti tämmöisiä niin kuin rankempia, hengellisempiä asioita, että mistä mua rangaista, että mitä syntiä mä oon tehnyt. Ja eli silloin käydään, niin kuin, mietitään aika syvältä niitä syitä, joita haluaa niin kuin etsiä semmoista loogisuutta siihen tapahtumaan. Mutta sitten mä totesin, että ei, mulla on nyt vaan tullut musta Pekka jaossa. Ja mulla on hyviä pelikavereita, koska mä pelaan, niin mä ehkä voitan tämän pelin. Että se oli semmoinen. Ja tietysti se mikä siellä oli vaikeita silloin alussa, niin se murhe, ja mitä tuotti sitten läheisille ja sitten työyhteisölle. Tietenkin ajattelin, että ei ne nyt voi, että miten ne pärjää ilman minua ja miten kaikki sujuu, mutta en ollut korvaamaton, mikä oli positiivinen asia. Joo, kiitos. Sä oikeastaan kerroit jo paljon niitä tunteita, mitä siihen sairauden hoitoon ja hoitopolulle päästessä aika monelle muullekin ihmiselle tulee. Eli siihen on semmoisia uusia asioita joutuu varmaan opettelemaan. Ja eli se normaali arki voi pikkasen muuttua. Ei välttämättä paljon, mutta joka tapauksessa siihen tulee jotain uusia asioita. Hoitoon liittyy ja vaikkapa omasta lääkityksestä huolehtimisia ja tällaisia asioita. Siihen omaan hoitoonsahan voi myös vähän väsähtääkin. Se voi tuntua raskalta jossain kohtaa. Syyllisyydestä kerroitkin jo hyvin. Hyvin, että semmoisia tunteita aika monelle tulee, mitä on tehnyt väärin. Onko elänyt huonosti, olenko mitannut verenpainettani tarpeeksi tai olenko liikkunut riittävästi. Olisiko voinut tehdä jonkun asian tosiaan paremmin, niin kuin sinäkin pohdit. Ja tosiaan se, miten se vaikuttaa niihin muihin ihmisiin, niin on varmaan hyvinkin monenlaisia tunteita mielessä niin lapsille, puolisolle, ystäville kuin työkavereillekin. Et se on aika laaja piiri, niin yhden ihmisen sairastuminen vaikuttaa. Kun kiven heittää veteen, niin siitä tulee paljon aaltoja. Paljon tulee jo ympyröitä. Tuleeko sinulle muita mieleen tunteita ja ajatuksia, mitä sinulla oli tuossa vaiheessa, kun olit sairauden hoitopolulla? Mä silloin tietysti oli se kiitollisuus, että mä pääsin ja mä olin kiitollinen, että mä olin HYKSin alueella asuva ja mä tiesin, että mä saan Suomen parasta hoitoa ja mä saan maailman parasta hoitoa. Ja sitten mä oon verrannut tätä ja samoin silloin, kun sain rintosyövän ja mikä tahansa koskee niin kuin kaikkia, joille tulee jotain, joku tämmöinen äkillinen sairaus, jota sitten hoidetaan. Niin, että se on kuin vuoristoajelulle. Mennään tuonne Linnanmäen lanhaan vuoristorataan ja oot saanut rannekkeen, vaikka et ole sitä ostanut sitä ranneketta. Ja vaan pelottaa ihan hirveästi. Ei tiedä, että mitä siellä on niin kuin edessä, että on ylämäkiä, alamäkiä ja ennakoimattomia käänteitä sillä matkalla. Ja ainoa on luottamus. Pitää voida luottaa siihen laitteeseen ja jarrumieheen, eli terveydenhuoltohenkilöstöön. Ja sitten tietysti ikinä me ei matkusteta yksin. Eli meillä on aina kanssamatkustaja siellä, että ne on niitä vertaisia, jotka toiset sairastuneet tai sitten on ne läheiset siellä, ne on samassa
kieputtimessa kanssani ollut. Mutta mä ajattelin silloinkin niin, että mun on nyt pakko tämän matkalle lähteä ja tälle ajelulle, niin mä voin silti yrittää tehdä tästä mahdollisimman hyvän matkan. Että jotenkin se, että jos mun päivän kontaktit on niin, että mä käyn labrassa tai erilaisissa kokeissa tai kontrolleissa, niin silloin mä voin tehdä niistä kontakteista hyviä ja aivan ihanaa henkilöstöä ja satoja hyviä kontakteja ollut, että mulla on jäänyt niinku siitä kamalan hyvä mieli. Mutta sitten kun tämmöisestä ajelusta selviää, niin useinhan sä tuut sinne tavallaan maaliin, jos nyt voi sanoa, että kun on pitkäaikais sairas, että onko tämmöistä maalia olemassa, mutta sitten niinku hyppää vähän pölmistyneenä siihen laiturille ja sitten rupeaa miettimään, että hei, mitä ihmettä tässä nyt tapahtuu. Ja siinä vaiheessa ollaan niin suorituskeskeisiä, että mä selviydyn tästä. Kuten ystäväni sanoi, että tämä hoidetaan, sä selviydyt tästä. Ja sanat on tietysti ollut semmoisia voimannuttavia. Ja sitten pää tulee aina myöhässä, että on niinku hoidettu mun kroppa ja mut on niinku fyysisesti hoidettu, mutta että mieli ei koskaan pysy mukana. Tärkein asian toit esille, eli se mieli on vähän, se vaatii aikaa, onko näin? Kyllä, ja siihen ei ole vaan voimia käydä niitä asioita silloin läpi. Ja silloin ne on pakko vähän laittaa sitten syrjempään ja sitten miettiä niitä myöhemmin. Joo. Ihanasti toit esille, vaikka vaikea asia tämä sun vuoristorata-ajelu, niin sieltä kuitenkin tuli semmoinen kiitollisuus hoidosta. Eli siellä on myös semmoisia, ei niin mustaa, jottei siellä on jotain noin ilostakin. Sä olit valinnut tähän tällaisen runon, ja minusta siinä tosi ihanasti kuvaat, että kun myrsky on ohi. Eli jotenkin luin tässä, että semmoinen seesteinen vaihe tuli sitten jossain kohtaa niiden hoitojen jälkeen. Kun mietit sitä, niin mitä asioita sitten elämässäsi on muuttunut? Ensin mä ajattelin, että mä oon paljon muuttunut ja minä olen muuttunut. Sitäkin on tapahtunut, koska tämän vaikeudet aina kasvattaa ja se on semmoinen kehityspolku, joka ei lopu koskaan. Mutta sit toisaalta hirveän vähän asioita on muuttunut, että ne perusasiat on kuitenkin säilynyt, mikä usein siinä akuutisvaiheessa unohtuu. Mä vertaan sitä tämmöiseen jakkaraan, jossa on 4 jalkaa ja mulla oli silloin oli 1 jalka, oli siitä murtunut. Mutta ne kaikki muut kannatteli, että mulla oli läheisiä ja hyvä perhe, jotka tukivat ja mun ei tapahtunut taloudellisessa tilanteessa mitään heilahduksia. Ja mulla oli edelleen työ, joka oli mulle se semmoinen niin kuin tavoite ja tärkeä motivaattori siitä, että mä haluan palata töihin. Ja, mutta ehkä sitten, koska mun fysiikkahan on niin kuin heikentynyt ja se on ollut ehkä semmoinen 7, vaikka on ollut hyviä hetkiä, niin se on kuitenkin 70% siitä maksimista ja se on niin kuin semmoinen, mikä vaikuttaa koko elämään, että sen tietää niin kuin mies, joka ajaa mut autolla aina oven eteen tai me katson itse reittejä, että siellä ei ole ylämäkiä, että se vaikuttanut semmoisiin, sitten mä oon joutunut paljon luopumaan asioista. Mä en ole katkera yleisesti, mutta että yhdestä asiasta mä oon katkera ja se, että mä en pääse Ylläksen hangille enää hiihtämään. Että siitä on kateellinen, mutta nyt pääsin Ylläkselle kuitenkin vaeltamaan tahdistimeni kanssa. Ja tullut uusia lajeja, on semmoisia pehmeämpiä, joita mä pystyn tekemään ja mä nautin siitä. Mulla on semmoinen sanonta, että koska mä voin, mä nautin siitä, että on asioita, jotka mä voin tehdä ja arvostan niitä. Ja jotain ehkä niin kuin se nykyajastakin kertoo, että pitääkö jotain aina menettää, että sitä osaa arvostaa. Harva ymmärtää sitä, että kuinka hieno asia on, että pystyy kävelemään. Ja sitten kun sen menettää, että 10 metriä ja pysähdys, niin tai puristaa rintaa, niin sekin on semmoinen niin kuin yksinkertaisia asioita. Ja
Mutta se, mitä en ehkä ihmisenä muuttunut, niin en stressaa pienistä asioista, rauhoittunut, yrittänyt vähentää suorittamista ja sitten arvostaa semmoista tavallista arkea. Musta on ihanaa, jos ei tapahdu mitään erityistä. Joo, eli arjen arvostus kyllä on lisääntynyt, kyllä. Kuulinko oikein? Joo, eli sä oot jostain joutunut luopumaan, jotain on tullut tilalle, oot muuttunut jonkun verran. Mikä ei olisi muuttunut? Tuleeko sulle mieleen joku asia, mikä sun elämässä on edelleen tästäkin? Kyllä se ehkä se oma se elinympäristöhän on pysynyt samana. Joo. Ja onneksi kaikki ihmiset on pysynyt siinä samana. Joo, eli ihmiset on edelleen. Niin, ja se on niin kuin se tärkein juttu kuitenkin. Joo, eli sulla on ne kaikki siinä sun lähellä. Joo, ja onhan mä oon elossa kaikista kyllä huolimatta. Kyllä. Joo, yhden perheenjäsenen sairastuminenhan vaikuttaa koko perheeseen, riippumatta siitä, kuka siinä perheessä sitten sairastuu. Kaikilla on omat tunteensa siinä tilanteessa. Roolitkin voi perheessä muuttua, erilaisia tehtäviä jakamista voi tulla eri lailla, ja joku ei ehkä teekään enää samalla lailla kuin aikaisemmin. Jonkun toisen tehtäväksi siirtyy jotakin. Miten sä omalla kohdalla, niin onko sairastuminen vaikuttanut, miten sun perheeseesi siellä elämään? No, kyllä se on varmaan ollut heille kova ja pitkä matka, että enhän mä niin kuin tiedä kaikkea sitä tunnemyrskyä, mikä siellä on mun rinnallani eletty. Että mä nyt voin miettinyt niin kuin oman, mä luin blogitekstini ja sitten mä katsoin niitä 7 vuoden ajalta ja mietin, että voi kamalaa, mitä kaikkea mun aviomies on joutunut kestämään. Että se on ollut jotain, niin kuin, hän on hyvin luja ja tämmöinen huolehtiva ihminen, mutta että se on ollut todellakin varmaan vaativaa ja vähän epäreilua, koska jokaisella ihmisellä pitää olla, tai toivon, että jokaisella ihmisellä olisi yksi ihminen, jolle voi soittaa 3 yöllä tai joku joo ihminen, jolle voi sen niin kuin tuossa blogitekstissäni kirjoitin, niin että joku, jolle voi näyttää, mitä siellä esiripun takana on, eli ne syvimmät tunteensa. Ja minulla se on ollut omaksi onnekseni aviomies, mutta ei ehkä hänen onnekseen, koska ei se varmaan ollut aina helppoa, että on vaativa työ ja sitten kotona on sairas ihminen. Joo. Ja sitten miettinyt tietysti, että mitä tämmöinen pitkäaikainen sairaus, niin mitä se muutenkin vaikuttaa parisuhteeseen, että voiko olla enää semmoinen tasavertainen, että koska on huolenpitoa tarvitseva, mm-hmm, että sitä on kovasti miettinyt. Ja sitten tietysti lapsille se oli erittäin kova paikka kertoa siitä omasta sairastumisesta. He oli kaikki nuoria aikuisia ja muistan vaan sen tilanteen. Tai en muista siitä muuta kuin, että mieheni sanoi heille, että teidän täytyy nyt varustautua siihen, että äiti ei ehkä aina ole täällä. Ja en mitään muuta muista siitä tilanteesta. Ja sitten mä oon kuitenkin heille halunnut olla aina semmoinen positiivinen. En ole halunnut heille niitä murheitani kantaa. Ja aina olettanut, toivonut, että heillä on ne omat puolisot ja poikaystävät, jotka niitä pystyy sitten heitä auttamaan. Ja mulle on ollut kauhean voimavara, että mä saan ihan tavallista arkea heidän kanssa. Voinut elää heidän niin kuin arkea. Se on mulle ollut se voimannuttava juttu. Joo. Eli arkea. Arkea se on taas kunnia. Joo. Arki on meille tärkeä. Eikö? Kyllä. Hieno juttu. Joo. Sairaan kohtaaminen ja tukeminen voi olla joskus haasteellista. Miten tukea ja kannustaa toisia ihmisiä? Meillä on kaikilla, niin kuin säkin kerroit, läheisiä ystäviä. Ne on tärkeä voimavara. Sitten meillä on vertaisia myös. Vertaistukihan on semmoista samankaltaisten kokeneiden ihmisten, esimerkiksi sydänyhteisössä vapaaehtoisten, tukea toinen toisilleen. Vertaistuen avulla se keskeinen voimahan on se, että voi tuntea, että ei ole ongelmansa kanssa yksin maailmassa, vaan on muita ihmisiä, joilla on käynyt jotakin samankaltaista.
vertaistukea on myös tarjolla läheisille. Sydänyhteisössähän on myös vertaistuen lisäksi tarjolla kaikenlaista mielekästä tekemistä, joka on myös tukea, siis ihan konkreettinen tekeminen. Kuntoutumiskursseja, liikuntaryhmiä. Sydänliitossa on myös tämmöisiä mindfulness-kursseja, eli tämmöisiä hyväksyvän tietoisen läsnäolon kursseja. Avun vastaanottaminen ei välttämättä ole aina kauhean helppoa, mutta jos tulee tilanne, jossa kokee, että tarvitsee apua, niin se on jo viesti sitä, että sitä voi hakea. Ja avun vastaanottaminen on myös taito, että osataan ottaa itse kukin meistä apua vastaan. Mistä sä itse oot saanut apua? Kyllä se on ollut se läheisten ja ystävien tuki. Mulla on niin harvinainen tämä mun sairaus, että mä tiedän tällä hetkellä 4 ihmistä, joista yhden on henkilökohtaisesti tavannut. Ja hänen kanssaan mä muistan sen tapaamisen, että miten voi olla hienoa, että löytyy ihminen, joka ymmärtää, että ei voi nukkua vasemmalla kyljellä, koska sydän hakkaa patjaan niin kovasti. Ja nyt tämmöinen pieni tärkeä asia, mutta ystävät, jotka on ollut rohkeita auttajia, ne on pitänyt yhteyttä, soittanut, lähettänyt viestejä, tullut erilaisia paketteja ja sieniä ja muuta, mitä mä arvostan todella paljon. Ja mä oon tajunnut sen, että silloin kun on voimavarojen näkökulmasta, että silloin kun on hyvässä kunnossa ja elämä on ihan normaalia, niin silloin pitää huolehtia niistä ystävyyssuhteista. Ja se on vähän niin kuin pannaan pankkiin niitä talletuksia, että kaikki hyvät hetket ystävien kanssa niin tallettaa sinne pankkiin. Ja sitten kun on vaikeaa, niin sieltä voi tehdä nostoja. Ja en tiedä, olenko mä ollut sitten niin on ehkä ollut liikaa töitä, mutta että sen verran oli kuitenkin ystävyyssuhteita, jotka mua kannatteli sitten, että oli 4-5 henkilöä, jotka niin kuin jakso soitella mulle ja pitää yllä toivoa. Ja sitten tietysti työyhteisö oli ja työnantaja suhtautuminen oli niin positiivista, joka oli tosi tärkeää, ettei siitä tullut enää sitten semmoista ylimääräistä taakkaa, mutta oli sitten monta ihmistä, jotka jälkikäteen, kun palasin töihinkin, että minulla tekisi niin mieli, että olisin niin halunnut lähestyä tai että tehnyt mieli, mutta mä en tiennyt miten. Ja se on meille tosi tyypillistä ja on vaikea ajatella, että mä en ehkä voi nyt häiritä tätä sairastunutta. Mä päinvastoin, ne voi olla niin pieniä juttuja, että se on niin kuin yksi viesti, joka voi kohottaa niin kuin sen, että välillä joskus ollut alamaissa ja sitten on tullut joltain yllättävä viesti. Pelkkä kysymys, miten voi, mitä kuuluu. Hyvin yksinkertaisia asioita, jotka on sillä, joka on sairastunut, niin todella merkitsee. Tai ei ole sairastunutkaan. Kysytään, mitä kuuluu. Pienillä asioilla on merkitystä. Kyllä. Joo. Sä oot auttanut myös toisia ihmisiä, eli tukenut toisia. Auttaminenhan on sellainen, mistä myös varmaan auttajakin saa iloa. Miten sä jatkossa tai nyt voit tukea toisia ihmisiä? Mä ajattelen näin, Frank Martelan sanoin, että kun on tarpeeksi, niin kuin, että kun on hyvä itselleen, niin voi olla hyvä muille. Ja että sen, mikä ystävät tarvitsee tukea, niin mä ehkä tiedän nyt, jotka sairastuu vakavasti, että miten siinä tilanteessa, mitä siinä tarvitsee, niin pystyn siinä olemaan avuksi. Ja sitten tämä kokemus toimijan kautta, niin mä ajattelin, että mä pystyn välittämään, olisi nyt vaikka terveydenhuollon opiskelijoita tai terveydenhuollossa työskenteleville, sitä, että minkälaisia, miltä asiat tuntuu. Joo. Eli juuri niin kuin tässä nyt, niin. Nyt teet. Joo. Sitten. Tämä voisi olla vaikka sinun voimavarakartta, mikä tähän tuli näytille. Eli omien voimavarojen tunnistaminen ja näkeminen vahvistaa itsetuntoa ja sitä tunnetta, että pärjää. Ja auttaa suuntautumaan kohti tulevaisuutta. Voimavaroja on myös se, että keskittyy
siihen, mihin voi vaikuttaa, ei niihin, mihin ei voi vaikuttaa. Ei tuhlaa energiaa sellaisiin asioihin, eli lyö niin sanotusti päätä seinään. Elämässähän on monia pieniä ja suuria ilahduttavia ja vahvistavia asioita, mistä jokainen löytää arkeensa innostusta ja mielekkyyttä ja iloa tuottavia asioita. Jokainen varmaan voi meistä miettiä, mitkä ne meidän voimavarat on. Tässä on kirjattu joitakin. Keho ja mieli on hyvin vahvasti yhteydessä toisiinsa. Ja molemmat on tämmöinen meidän hyvinvoinnin kivijalka, joka kannattelee meidän hyvää elämää. Fyysinen aktiivisuus lisää tämmöistä kykenevyyden tunnetta ja se tuo myös toivoa. Me tarvitaan sopivasti sekä fyysistä aktiivisuutta että rauhoittumista. Meidän keho on hyvin viisas. Sitä kannattaa kuunnella. Meidän jokaisella keholla on, omalla kehollamme on tarina kerrottavana. Luonnossa mieli ja keho on aika luontaisesti virkeitä ja siinä luonnon maisemassa on mielen rauhaa. Miten sinä huolehdit mielen ja kehon tasapainosta? Se on ehkä minulla on aina ollut liikunta tosi tärkeä. Se on tullut sieltä kotoa äidin ja isän perintönä ja se on ollut aina semmoinen liikunnallinen elämäntapa on ollut osa, että se on ollut tavallaan helppo aina, että joka päivä edelleenkin mä mietin, että mikä on se, miten mä tänään liikun. Ja välillä se on ollut tämän sydämen takia ollut tosi vaikeaa ja tuskallista, mutta sitten kun mä tiedän, että sen hyvät vaikutukset, kuinka tärkeää se on, niin sitten on jaksanut sinnitellä edes pienenkin lenkiin. Mutta sitten niin kuin vuosina, niin silloin niin kuin nyt jälkikäteen tajuaa, että eihän niin kuin mietti aina, että lähdenkö mä nyt kuntosalille vai olisiko nyt parempi vaan jäädä sohvalle. Se on niin kuin, että mä tiedän, että mä piristyn siellä, mutta koska olisikin viisaampaa jäädä sinne sohvalle ja, tai venytellä tai tehdä jotain, että jälkikäteen tajunnut sen, että mielen rauhoittamiselle olisi pitänyt olla enemmän niitä paikkoja. Mun keho ja mä sain paljon viestejä siinä niin kuin vuosien varrella siitä, että mä olin aika, niin pidin itseäni aika kovilla ja ehkä tein töitä paljon ja kävin välillä jumpassa ja sitten taas palasin töihin ja oli selkäsairautta ja muita tämmöisiä verenpainetta. Ja olisi pitänyt vaan rauhoittua. Et se on semmoinen mun mielestä tärkeä taito, jota nyt opettelen. Joo. Eli tasapainoa. Kyllä, nimenomaan. Sekä että parasympaattisen hermosto niin huolehtii meidän sydämestä ja se vaatii myös sitä rauhoittumista. Joo. Tunteiden tunnistaminen ja nimeäminen on myös tärkeä osa meidän elämää. Niistä käytetään semmoista hienoa sanaa kuin tunnetaidot. Ja niitä voidaan tunnistaa myös esimerkiksi kehon avulla. Voi vaikka miettiä, että missä päin kehoa me tunnetaan vaikka jännitystä tai missä kohtaa kehoa tuntuu ilo. Miten sinä, Kristina, olet opetellut tunnetaitoja? No, pohjalaisen kasvatuksen saaneena niitä on pitänyt hiukan opetella. Se ehkä on ollut semmoinen, mistä mä oon ollut aina ylpeä siitä pohjalaisuudestani, mutta tajunnut, että ehkä se ei ole aina niin kuin viisain tie, että niistä tunteista ei puhuta ja aina pitää pärjätä. Omista asioista ei kerrota kauheasti muille ja se semmoinen niin kuin valtava sisukkuus. Sisukkuutta tarvitaan tässä tiellä, millä mäkin on ollut, että tavallaan pystyy niin kuin taistelemaan tai niin kuin jaksaa niin kuin mennä eteenpäin, mutta sitten tavallaan siinä on se kääntöpuoli, että pitää osata pyytää sitä apua ja hyväksyä se, että on välillä heikko. Että kyllä mun suurin haaste ja semmoinen opettelu on ollut se, että oppii tuntemaan niitä tunteitaan, tunnistaa niitä ja sitten hyväksyy niitä, mutta ei jää siihen, niihin tunteisiin sitten
makaamaan, että vaan, koska ne jää sinne kehoon. Mm. Että sinne pakkautuu pikkusia paketteja niin kuin sanoit. Ja, että mulla esimerkiksi kesti 6 vuotta, kun mä sain suruni ulos sieltä. Että se oli hyvin alitajuntainen juttu. Ja olin joogatunnilla, jossa puhuttiin, ohjaaja puhui hyvin kauniisti sydämestä ja kuinka meidän pitää olla hyväksyviä. Ja silloin se vaan tuli, niin kuin kyyneleet tulvahti, ja mä tajusin, että mulle tuli se niin kuin vahva, puhdas suru siitä, että mä olin niin sairas. Eli kuuliko oikein, että tämmöinen irtipäästäminen on myös taito päästä irti jostakin? Kyllä, ja hyväksyä sitä, että hei, nyt mä tunnen, esimerkiksi pelko, mä oon miettinyt, että kaikki sydänsairaat, niin meidän ehkä tämmöinen määräävin tunne on pelko, koska mehän pelätään koko ajan. Alitajuntaisesti siellä on se pelko, että koko ajan mietitään niitä tuntemuksia, että okei, mua sattuu nyt, mitä tämä on tämä, että onko tämä nyt jotain pahaa. Ja pelko siitä tulevaisuudesta, miten asia kehittyy, niin se on ehkä semmoinen, ja se pitää vaan katsoa, kohdata ja sitten päästä pois ja mennä eteenpäin. Ja. Mietitään sitten hetken aikaa sitä tilannetta, kun elämästä katoaa värit tai haalistuvat. Meillä masennuksesta kärsii ihan jo meidän perusväestöstäkin varmaan 20%. Mutta pitkäaikaissairaudethan vielä lisää masentuneisuutta, alavireisyyttä, pelkoja, niin kuin äskenkin sanoit. Masentuneen ihmisen elämässä ne värit on tosiaan vähän haalistuneempia ja mielenkiinto elämään on silloin kyllä vähän koetuksella. Onneksi me mun mielestä uskalletaan nykyisin puhua näistä ja niihin on myös olemassa tukea. Oikeastaan jos pelkästään se ajatus ja tunneavun tarpeesta on ihan riittävä syy hakea siihen mielenhyvinvointiin, alavireisyyteen apua. Miten, onko sulla ollut jossakin sairauden vaiheessa tämmöinen värit haalistuu kohta? Välillä on harmaita sävyjä ollut, mutta ehkä pahin on ollut keväällä 2018, jolloin mä olin kantasolusiirron jälkeen, yritin työhön paluuta ja olin aloittanut työt ja sitten sairastin ehkä vuoden sisällä, mulla taisi olla 8 flunssa meneillään ja sitten mä istuin mökillä sohvalla ja olin just pitänyt kuumeisena etäpalaveria ja sitten katselin ulos ja sit mä päätin, että nyt mä en enää jaksa. Et mulla niin kuin joku semmoinen niin kuin naksahti ja semmoinen niin kuin kamelin selkä notkahti siinä kohtaa. Ja sitten mä tein päätöksen, että koska mä en ikinä tule fyysisesti paranemaan, niin mä en pysty ikinä, niin kuin, mä oon innostunut työstäni, niin mulla oli kauhean vaikea siitä tietysti tehdä sitä päätöstä ja luovuttaa. Ja sitten kun mä olin sen päätöksen tehnyt, niin se oli tavallaan hyvin tämmöinen vapauttava, koska sitten mä niin kuin ymmärsin, että okei, että näin pitkä aika somaattisia sairauksia ja se, niin kuin mä oon vaan sinnitellyt, koska mulla oli aina niin kuin tavoite, että mä tämmöisenä tyytyväisenä palveluiden käyttäjänä maksan veroja edelleenkin ja palaan töihin ja sitten kun tajusin, että se ei ollutkaan enää mahdollista, niin että tämän takia mä oon ollut nukkunut huonosti, tämän takia mä oon ollut ärtyissä, lyhyt pinnainen, niin se oli kauhean niin kuin helpottava. Ja sitten lähdin tekemään sitä surutyötä siitä, että mä jouduin työstäni luopumaan, koska mä jouduin itseni luomaan uudestaan, että kukas minä nyt olen. Ja niin kuin kuorimaan itseäni kuin sipulia. Ehkä mä muistan semmoisen, kun mä kävin joskus silloin, mä olin saanut sen rintasyöpädiagnoosin, niin mä kävin työpsykologilla ja hän sitten, no hän oli tietysti sanoi, että mä ikinä tavannut noin positiivista ihmistä, että mä en voinut olla enää sen jälkeen kauhean tämmöinen negatiivinen hänelle. Mutta hän sanoi, että joo, että ei aina voi niin kuin olla jaksaa ja että pidät semmoisia itkupäiviä. Ja kyllä mä muistan yhdenkin aamupäivän, mun tyttären muuttokuorma lähti opiskelupaikkakunnalle, mä odotin rintasyöpäleikkaukseen pääsyä.
Ja sitten mä mökillä niin kärräsin kottikärryllä hiekkaa ja multaa ja itkin yhden aamupäivän. Ja sitten se oli siinä. Sitten no okei, nyt mennään eteenpäin. Eli se oli mun se itkupäiväni. Mm. Huoli ja suruhetki. Kyllä, nimenomaan, että se on valot pimeyksien reunalta täytyy löytää. Mm. Joo. Yksi tämmöinen taito on itsemyötätunto. Se on myös tämmöinen merkittävä mielen ja hyvän elämän taito. Itseensä myötätuntoisesti suhtautuvat ovat ystävällisempiä itselleen vaikeina hetkinä, kuten vastoinkäymistä ja virheidenkin sattuessa. He pystyvät nousemaan ylös ja yrittämään uudestaan. Itsemyötätunto on sitä, niin kuin puhelisi itselleen, kun puhuisi hyvälle ystävälleen samanlaista puhetta. Miten sulla on tapana puhua juuri itsellesi ystävällisesti? No, aiemmin aika vaativasti. Eli semmoinen ei ole ollut semmoista, että tämmöistä armollisuutta itseä kohtaan, niin sitä on ollut pakko opetella ja opettelen sitä edelleenkin, että kun on ollut suorituskeskeinen, niin sitä vaatii itseltään tosi paljon ja ajattelee aina, että kaikki on ansaittava, että sen suorittamisen kautta. Ja sitten tietysti on aina ajatellut, että kaiken pitää olla sitä priimaa ja hyvää, ja sitten on opetelta ja hyväksyttävää, että ihan hyvä riittää, että ei tarvitse aina ei tarvitse ansaita kaikkea ja ei tarvitse olla täydellinen missään. Mm-hmm. Eli sekin on mun mielestä tämmöinen itsemyötätunnon semmoinen tärkeä juttu, että okei, mä teen virheitä, mä en ole täydellinen, mutta mä oon ihan hyvä. Hyvä ihan okei, ja mä oon ottanut paljon jooga, joka on hyvin liikuttava okay. Siinä suhteessa, että siellä aina se puhe on lempeää. Se siellä sanotetaan sitä, että sä teit nyt juuri parhaassa, riität. Ja siellä puhutaan paljon sydämestä. Mä olin puhunut sydämestäni rumasti, koska se oli mulle ollut todella ikävä välillä. Niin se, että mä tajusin, että okei, että mun pitää puhua kauniisti mun sydämelleni. Että hienoa, että sä oot jaksanut. Sulla on ollut tosi rankkaa ja seinämät on paksuuntuneet ja virtaus on huono, mutta sä jaksat tosi hyvä. Että tämmöisiä pieniä asioita. Mm. Sä oot tehnyt pitkän tien opetellessasi. Tällaista pitkän ja mielenkiintoisen, antoisan kyllä. Katsotaan vielä hetki tämmöistä asiaa kuin myönteisyys. Myönteisyyshän lisää fyysistä, psyykkistä, sosiaalista ja jopa älyllistä voimaa, voimavaroja meissä. Onnellisuutta voi oikeasti opetella ja voi kokea elämänsä sitä kautta onnelliseksi ja mielekkääksi. Kiitollisuus ja erilaiset ilonaiheet on aika vahva meidän mielen moottori. Kyse ei ole siitä, että me laitettaisiin ikävät asiat niin kuin maton alle ja sitten kompastuttaisiin niihin hetken perästä tai kiellettäisiin ne. Vaan on ehkä sitä, että me tasapuolisuuden nimissä nostetaan siihen rinnalle niitä hyviä asioita. Ei katsota niitä huonoja pelkästään, eikä niitä hyviä pelkästään, vaan ollaan tasapuolisia niille. Kielteiset asiathan voi olla vähän semmoisia vietteleviä välillä. Niitä on kiva puhua oikein kielteisiä asioita. Ja voi olla, että sitä myönteisyyttä joutuu ehkä välillä hieman rapsuttamaan itsessään. Ja myönteinen elämänasenne on sillain sitten jännä juttu, että sehän tarttuu myös ihmisestä toiseen. Että semmoisen myönteisen ihmisen kanssa ei kauhean kauan jaksa olla negatiivinen. Mitä keinoja sä oot löytänyt oman myönteisyyden tukemiseksi? No ehkä se on, mä oon löytänyt sen myönteisyyden itsessäni. Mä oon ymmärtänyt, että se on mussa, niin kun, että se on ehkä syntynyt, en tiedä missä vaiheessa elämää ja mistä se on tullut, mutta että pääosin mun lasi on ennemmin aina ollut täynnä kuin tyhjä. Että se on, mä ajattelen sen niin, tai sitten
on nyt vaikka, koska mun elämähän on tämmöistä määräaikaista kontrollista toiseen ja sitten aina jännittää niitä kontrolleja, niin mä lähtökohtaisesti mä en ajattelin ensimmäistä, että ne tulokset on hyvät. Että tässä käy hyvin ja jos käy huonosti, niin sitten sitä murehditaan hetkeä ja sitten mietitään, että miten siitä hetkestä mennään eteenpäin. Ja sitten se ehkä pitää tietysti, niin kuin sanoit, että niin kuin, se on vähän kuin räsymatto, että siinä on eri värejä, mutta että semmoista, niin kuin aiemmin jo sanoin, että semmoista negatiivisuutta, välttelyä, tai mä en halua semmoista valittamista, joka vie multa energiaa tai semmoista negatiivisuutta, että sitä niin kuin yrittää etsiä semmoisia asioita, jotka antaa enemmän sitä positiivisuutta. Joo. Mutta kuten jo sanoin, että sekin on toisaalta, niin kuin, että jos mä oon ollut positiivinen, esimerkiksi mietin mun blogissa, että mä kirjoitin aina tosi myönteisesti, sitten mä mietin, että voinko mä kirjoittaa niin kuin oikeasti semmoisia niin kuin negatiivisia tunteita, ja kyllä niitäkin siellä on, mutta pääosin haluan ehkä levittää sitä myönteisyyttä ja uskoa siihen, että pärjätään. Joo, eli se kielteisyys voi oikeasti tarttua, sulla olisi semmoinen kokemus. Joo, en halua sitä. Joo. Sitä on oppinut välttelemään. Joo. Meillä on tässä kohtaa, jollei Kristiina, sulla on tähän nyt jotakin vielä, mitä haluat meille tässä tuoda esille, niin meillä on varmaan hyviä kysymyksiä sillä ja kommentteja. Siellä on ainakin joku kertonut, että kehon ja mielen tasapaino on todella tärkeää. Kiitos. Vertaistuki löytyy helposti Sydänliiton vertaistuki hausta. Ja nyt ei enää oikein näe tämän sinne asti. Ei ollut. Joo. Ihana Kristiina. Niin on, ihana. Tulisiko jollakin vielä joku kysymys tai ajatus? Tuliko tässä semmoisia ajatuksia, jotka jaatte kanssamme sairastuneesta ja sairastumisesta ja tunteista? Voisin itse ehkä tähän semmoisen tästä murehtimisesta, että mehän ollaan kovia murehtimaan, niin on luin jostain semmoisen, että semmoisen ajatuksen, että yksikään ennalta murehtimani asia ei ole vuosien varrella toteutunut ja yhtäkään toteutunutta en ole osannut odottaa. Ja se on mun mielestä se on niin kuin hieno ajatus, että me turhaa hukataan sitä kallista energiaa siihen, että me etukäteen mietitään ja murehditaan. Mikä auttaa, jos kielteinen nousee pintaan? Oikein hyvä kysymys. Erinomainen. Minkälaisia ajatuksia siitä? Eikö se kielteinen saa nousta? Kyllä sen pitää nousta, koska ja se pitää tunnistaa ja se pitää niin kuin tiedostaa ja eikä sitä niin kuin pidä pelätä, että ihan niin kuin meidän pitäisi on että eihän onnellisuuskaan ole sitä, että me voidaan aina olla, vaan siihen kuuluu se negatiiviset tunteet ja mutta että siihen ei saa kuitenkaan jäädä. Eli se kun se näkee, siinä se pitää tunnistaa tunne, että kyllä se niin kuin voi mennä joillakin niin kuin tuntia, voi mennä päivään ja voi mennä viikko, mutta että sitten tietoisesti hakee. Että mulla on niin semmoinen, mä yritän joka päivä miettiä, että mä teen jotain kivoja asioita. Tai sitten voi miettiä, että mikä on niin kuin semmoisia asioita, jotka ilahduttaa. Ne voi olla todella pieniä. Mä leivon omenapiirakan tai soitan jollekin tai luen hyvän kirjan. Eli hakee semmoista niin kuin sitten ajatuksia pois siitä, kohti semmoista enemmän valoa. Mä jostain sellaisen vertauksen
tunteista lukenut, muista keneltä, mutta jos tunteita, me ollaan ikään kuin tunteiden majatalo. Ja tunteitahan tulee ja meillä on aina tunteita. Meillähän ei ole semmoista tilannetta, etteikö me joltakin tuntuisi. Aina se joku tunne on läsnä. Ja sinne meidän majataloon tulee kielteisiä tunteita ihan varmasti. Ja meidän on syytä ne toivottaa tervetulleeksi. Mutta kun ne saa hetken aikaa, joskus pidemmän aikaa, joskus vain hetken huomiota, niin ne vähän hiipuu ja lähtee jatkamaan matkaa. Kyllä. Ja se voi olla voimavara sitten, että kun on ollut se synkkä hetki ja sitten siitä on päässyt yli. Ja kun tulee se seuraava, niin tietää, että hei, mä voin tästäkin päästä yli. Että sitä voi ajatella, että voi jotain ikävää, niin jälkikäteen, että hei, että mä oon tostakin selvinnyt. Kyllä mä tästäkin selviän. Mm. Ja ottaa ne sinne reppuun semmoisena omana voimavarana, selviytymiskeinona. Eli... Ja ehkä tuohon viittoon kysymykseen myös, että kyllähän se jakaminen, sen negatiivisen tunteen ja sen niin kuin sanottaminen on tärkeää, että kirjoittaa. Esimerkiksi mulla itselläni se kirjoittaminen, että kun sen kirjoittaa tai kun sen sanottaa ja sanoo jollekin, on se sitten ystävä tai joku ammattilainen, niin se on mun mielestä semmoinen niin kuin tosi tärkeä taito. Joo. Eli on monenlaisia keinoja esimerkiksi myös työstää sitä tunnetta. Sanoit kirjoittamisen, jollekin voi olla vaikkapa piirtäminen. Kyllä. Tai valokuvaaminen tai musiikki. Musiikki on erinomainen. Ja mä oon itse mä oon lukenut paljon, mä luen ehkä 100 kirjaa vuodessa. Ja se tuli mulle tärkeäksi silloin, kun mä sairastuin, kun iltaisinhan tulee ne synkimmät ajatukset. Mm-hmm. Ja kun lukee, niin niillä kirjojen avulla ja niiden henkilöiden avulla sä pääset johonkin toiseen todellisuuteen. Se on mielestäni ollut hyvä keino illalla. Se voi matkustaa ihan mihin vaan. Parempiin tunnelmiin ja aurinkoon. Alle 50-vuotiaana sairastuneena vain puoli vuotta sitten on kyllä työstämistä tunteiden kanssa. Joo, ihan varmasti. Aivan varmasti on työstämistä. Puoli vuotta on aika vähän sit sairastumisesta. Eli on vielä ehkä akuutissa siellä. Akuutti vaihe ja sitten vasta niin kuin rupeaa hyväksymään sitä, mitä on tapahtunut ja tulee tämmöistä, miten jatkaa eteenpäin. Ja toi ehkä musta on tärkeä, Sydänliitollakin on todella paljon jäseniä ja jotka on nuorena sairastunut. Ja sehän on aina erilainen, kun sulla on yksi pieniä lapsia tai työelämä on jossain tietyssä vaiheessa, niin se on mun mielestä todella tärkeä huomioitava, että ja mun mielestä nyt on ollutkin paljon toimintaa, joka on kohdennettu työikäisille. Joo, että heillähän on esimerkiksi Facebook-ryhmiä, jos varmaan oletettavasti just tämmöisiä asioita käsitellään. Ja apua mun mielestä niin kuin se tämmöinen, että tuossa mä oon itse, mulla onneksi oli loistava työnantaja, joka mahdollisti, että mä pystyin käymään psykoterapiassa. Joka oli silloin, kun sairastin, niin pystyi sanottamaan sitä ja pystyi puhumaan ja sitten jäsentelen sitä omaa tilannetta, niin se oli kyllä todella tärkeää. Joo. Et jotenkin ensimmäisenä tuli semmoinen ajatus, että sille voi olla armollinen vielä tässä kohtaa ja se on tosi hienoa, että niitä on lähtenyt työstä. Et se on semmoinen todella hieno juttu. Oliko vielä siellä joku kysymys? Mä en näe. Kiire, niin onkin jo. Hieman tänne näkyy heikohkosti. Ja esimerkiksi sydänsairastuneiden kohdalla, niin siitähän on joku verran tehty tutkimusta, niin aika isolla osalla just sairastumisen jälkeen niitä semmoisia, miten sanoisi, semmoisia mielen alavireisyyskuoppia ja vaikeimpia kohtia on just jossain puolen vuoden viiva 9 kuukauden kieppeillä. Joo, se on se, se on, se kato sen matkan
vuoristorata-ajelun jälkeen, että pitää niin kuin tajua sen, että keho on niin kuin tehnyt asioita ja kehollisesti voi olla niin kuin kunnossa, mutta sitten mieli, että mitä mulle on tapahtunut ja siinä aika, minussa oli nämä luvut, mitä kerroit, niin ne oli ihan häkellyttäviä, kuinka moni masentuu ja se on hyvin luonnollinen. Että kuulemma somaattisen sairaan, vaikka missä käsi murtuisi, niin voi tulla tämmöisiä negatiivisia niin kuin mielialan muutoksia, rajujakin, että puhumattakaan sydänsairauksista. Joo, että ihan sillä tavalla normaaleja. Kyllä. Joo, onko näin, että mä en ainakaan tunnista, että olisi nyt kysymystä, kun joku kirjoittaa. Just, otetaan hetki. No nyt tuli Tuulan viesti. Kiitos erittäin mielenkiintoisesta luennosta. Hyviä asioita nostitte esille. Kiitos Tuula. Kiitos. Sydämen asioita. Sydämen asioita. Olisiko näin, että me kiitetään teitä, kun olette olleet tässä mukana. Ja mä kiitän Kristiinaa, kun tulit ja jaoit aika isoja asioita meidän kanssa. Isoja, mutta mä ehkä ajattelen tämän niin, että tämä matka on ollut monivaiheinen, mutta hieno matka. Siis tässähän on harva pääsee tämmöiselle kokemusseikkailulle. Joo, vuoristoradalle. Kyllä. Joo. Kiitoksia. Kiitos.